Astelen Tapanin päivänä pimenevällä Swinglistrassella. Sytytän ledifikkari. Baarit ja kaupat ovat kiinni. Ostan Gotskowski kadulta 3 Wöhner-kebabia. Tarjolla on 6 kastetta. Odottelen vuoroani. Grillikäppänä kohauttelee olkapäitään. Täällä hiipii outoja tyyppejä, sairaita sekopäitä ja työttömiä. On yhä vaikeampaa. Poikkean viinakioskiin. Ostan Berliinin karhua. Takahuoneessa mustat miehet liitävät netissä Afrikkaan. Heilansin kirkon puistossa. Sekakäyttäjät hörhöilevät. Nuoruus valuu kusena viemäriin. Puu kulkee jalkojen alla. Merkel ei ole koko kansan enkeli. Uudistukset näkyvät katukuvassa. Eurokriisi ei ole